Tuossa kaupassa kävellessäni ja mietiskelin, että mikähän voisi olla sellainen raaka-aine, joka nyt tulee vähemmän nykyään käytettyä, niin siinä vihelteli vastaan kieli ja tarkemmin naudan kieli. No, siitä se ajatus sitten lähti, että tehdään tänään kieltä. Valmistus lähtee siitä, että mötikkä pestään, harjataan, laitetaan kylmään veteen sen verran, että se sinne peittyy. Suolaa perään, pippuria ja 3 laakerinlehteä. Kansi kiinni ja annetaan olla pari tuntia. Kuumana on helpoin ottaa tämä kuori eli nahka pois. Se siitä vaan kääritään nätisti pois. Ja lopuksi leikataan mukavia pihvejä siitä. Ai ai, näette kuinka upean pehmeä ja täynnä makua tämä on. Valmistahan tämä jo olisi, mutta himogrillaajana niin aina grillin kautta. Kokeilkaa, saa lisää syvyyttä tähän kieleen. Tällainen siitä sitten tuli.